syödä kanaa. Alkaa vesi olla tuota, niin... Taas on puu... Oh, oh, joku apu ihan likeen. Juu. Lähetään mettästään tuo melkein heti. Joo, joo. Mulla ei oo hirveesti kuteja, mutta mulla on haulikkoa yksi panos. Totta, tuo tuli nyt tän niin likeeltä. Joo. Mistähän se tarkemmin ammut tuonne? On just zombi vissiin menneen sinne, missä se ammut. Joo. Tässä on varoilla. Soppakaa näin. Joo. Valtiin. Tässä zombi menee tuolla talloon. Tää on zombi. Joo. Se on tässä jossain lähellä. Eikö tuolla, talo, tuolla talossa on savut? Täällä päin. Odotpa, missä sä oot? Mä menin tänne. Täällä, täällä. Tuolta, juu. Joo. Ja tuolla eessäpäällä, jossa talossa on savu. Joo, sillä pihalla on äijä. Voi vaan mennä ampu, mä ammun sitä. Joo, mulla ei oo sitä hirveästi kuuteen. Se kaatu. Kuoli, joo. Joo. Hienosti kaatu. Juu. Saattana, ui. Se meni joku vielä toinenkin ampu. Joo, mä kierrän oikealta. Juu. Mä menen muusta takana. Sä sisälle! Sain se! Hyvä. Joo. Pakko mennä, pakko olla ovikin. Sori. Joo. Grabberen. Joo, mä tuota oikeastaan tuun tää. Joo, sulle ovet näet. Huku. Mä en hetkiä. Varo, oh. Täällä on toinen. No tuu sisään, tuu sisään, tuu sisään vaan. Sitä ovesta. Joo, kierrä ympäri ja tuu. Tussissa. Tuli ja nyt oli. Noi huh. Joo. Joo. Joo, meikä saa ekat lootit, eikö ihan se on reilu. Juu, reilu meni. Kyllä. Ai niin, mutta hei. Kato nyt zombi hommia. Mä lattaan lippaa varmaan voi jos sillä vielä tulee juu. Muita. Joo. Joo, se oli ihan näin. No oli. Ketä ne on laittanut, kato. Ukko, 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 ukko lukana, ukko lukana. Varo. Oi, oi, joo, mä otan haulikko. Oi ei vittu, mulla on... Avaa tuo, mä läsätän samaan, säätän samaan tien. Mihin mä laitan se? Tippaati! Saitko? Vitu hyvä. Vitu hyvä. Oi, eli printa kehää suoraan. Ei, joo. Oliko täällä? Joo. Tulee! Lyö! Sain se! Elä syömä, takana! Noi, hyvä kaatu. Montako niitä on en täällä? Mä tiedä. En mä tiedä, ovetkin. Ryhmä. Joo. Mä ammun, sori. Moi. Joo. Nyt mun on pakko laittaa, pystyt kyllä suojaa. Mun on pakko luuttaa tää asia sitä joo. Eteen. Joo, hiila itse, sulla on vuota, huet. Joo. Koko ryhmä tapettiin, 4 tyyppiä. Joo, niitä voi olla vielä enemmänkin, jos tietää. Tuota, joo. Tää varmaan hakataan zombista kantaa. Pitäis vittu lippakin täyentää. Kyllä. Oh, sori. Okei, joo. Katsotaan ton paliin, joo. Tuleeko taas joku ovekin? Joo. Yritetään nopi... Tai vitun nopeasti hakata nämä vaan. Joo, mä koitan... Ampua niitä, ei kannata alkaa. Ei. Ampuminen ja houkutteli tänne vitusta ylös. Kyllä. Oh, tää paikata. Joo. Tuli haava. Joo, tää on ku palo on joo. Joo, kun nää saattaa kato syntyä huonoa, mä ehdotan samaa kyllä, niin juoksee hiljaa takas ja kyllä, tulee tappelemaan. Oho! Mä joutuu vähän pinteeseen. Joo, mä tuun. Joo. Ja nyt se on akros. Joo. Noi. Joo, mä hiilaan itteniltä. Jeps. Uhuh.
Nyt sit on äkkiä tää ammukset. Jumalskeut. Joo, tosiaan. Katotaas. Otikaa tulla haulikon panoksia eneen. Mä tein pikaiset luutit sille äijille tuossa kanssa. Joo. Tulee joku vissi. Oi saa. Ääni ehkä. Lataasin justi olo. Mä menen. Ammu meikään osumat. Pariikin. Oh, mä vuon ja mä aika... Pystytkö auttaa mua? Hiilaamua. Joo, mulla ei oo kuuteen. Juu, eikö hiilaamua, hiilaamua? Juu. Laitatko nää kiinni tuon oven? Joo. Joo, mä vuon pahasti. Joo. Mulla loppu inventori, että mä heitän tuon haulikon VG ja otan suoja. Noin. No. Joo. Onko sulla enää haava? On mulla yksi vielä. Mä hoijaa sitä varaa. Joo, käy vaan luuttaa näitä äijältä, niin mä tuun kanssa. Joo. Ampui viimeiset patit tohon yhteen äijin. Puolikos? Juu. Joo, jätän sulle taas puolet tästä. Joo. Oi, oi, se on kuumaa, varo. Näköjää, joo. Joo. Oi, tuli sisse, varo. Oi, stop, stop, stop. Jep, jep. Stop. Stop. Okei, okay, actually we don't need you. Hehehehe.